Mä tein tämmösen smoothien itselleni lounaaksi, koska mä en oo jaksanut tehdä mitään oikeata ruokaa vielä. Mun pitäis ensin aloittaa siivoamalla keittiö ja mä en oo vaan jotenkin jaksanut tehdä tänään mitään. Sitä paitsi mulla olisi huomen espanjan tunnin vähän niinku koe noista epäsäännöllisten verbien, mikä se on, preteritistä. Eli siis niinku menneestä aikamuodosta. Et voidaanko me jo siirtyä niinku seuraavaan asiaan siinä, että onko kaikki oppinut tän kunnolla. Ja jotenkin tää viikko taas meni niin nopeasti, että mä tänään tajusin, että nyt on maanantai ja mulla on huomenna aamun se koe. No arvatkaa, onko mä yhtään kerrannut tai opetellut niitä asioita. No en. Joten nyt mun pitäisi tänään tehdä joku semmonen teho-opiskelu itselleni, että mä sit huomen osaan ne, koska mä oon ihan sikahuono ollut niissä. Voi vitsi. Siis mä oon ollut vain. Nyt ei taas voi syyttää ketään muuta kuin itseä, et ollut näin laiska. Ja kaikki tietää sen fiiliksen, kun pitäisi tehdä jotain tärkeää, esim. Opiskella. Niin keksi hirveästi kaikkea niin kuin tärkeämpää tekemistä. Esimerkiksi vaikka siivoaminen, ja mähän noin niin yleisesti ottaen hirveästi tykkää kotona siivoamisesta. Mut mä oon ehkä alkanut tykätä siitä. Kun voi välttyä kaikilta muulta asialta silloin, kun siivoo. Ei vaan, koska tämä meidän kämppä on näin sairaan pieni. As you can see, tämä melkein niin kuin näkyy tässä koko kuvassa. Että tuossa toisella puolella ei ole kuin sänky. Ja niin, no sitten toi meidän pieni takapiha, mutta tuolla menee ovi vessaan. Mä voisin tehdä muuten kämppäesittelyvideon, mutta mä en tiedä, onko siinä hirveästi järkeä, kun tämä näkyy melkein kokonaan tyyliin kaikilla mun videoilla. Mut jos haluat jotenkin yksityiskohtaisemmin, että mä voisin vähän kuvailla tuolta pihalta tai tätä aluetta tai seutua tai jotain täältä kämpästä sisältä, niin joo, kommentoi alas. Mutta niin, no. Meillä on niin paljon tavaraa, täällä on kuitenkin kaksi ihmistä, niin täällä on niinku kaikki paikat täys kaikkea. Et oispa vähän isompi asunto, mut nyt ei kyllä ole varaa muuttaa yhtään mihinkään, ja mä toisaalta tykkään tästä. Mun pitäisi oikeasti käydä tekemään itselleni jotain kunnon ruokaa, tai kohta mulla alkaa mielialat heittelee niinku tälleenä, ja sit mä ihan sekasin, ja sit mä en saa kyllä yhtään mitään aikaiseksi. Että voi unohtaa kaikki opiskelutkin siinä. Ei, mut siis, joo. Ja nyt olisi Sergion tiskivuoro, ja arvatkaa, onko se jättänyt tiskaamatta, koska en mä ehtinyt tiskata. No, mun mielestä kyllä taas vähän laiskuus enemmän ei vaivata kuin että olisi ehtinyt. Mut no en jaksa aina alkuttaa. Ja mä voisin jättää sille noin kaikki tiskit tohon siiheksi, kun se tulee töistä ja kaikki mun niinku ruoanlaitos tulee tiskit. Mutta mua inhottaa käydä tekemään ruokaa sotkuisessa tai epäjärjestyksessä keittiössä. Ja toisekseen mulla on vähän semmonen ammatillinen ongelma, koska on ravintolakokki. Niin on tottunut siihen, että mä siivoon koko ajan samalla kun mä teen ruokaa, joten mun ruoanlaitto hetken jälkeen ei oo hirveesti tiskiä tai muuta, koska mä pesen kaikki pannut ja leikkuulaudit ja kaikki heti. Oon ihan mestari, kuulkaa siinä, tekemään monta asiaa samalla kertaa. Niin joudun ehkä sit itse tiskaamaan ton kasan, mutta mä pidän huolen siitä, että tiskaa kaksi kertaa sen jälkeen. Sen lisäksi meillä on menossa kylmä sota täällä. Kenen tehtävä on laittaa hammastahna tuubi roskiin? Kuinka monta päivää mun pitää ottaa, että se menee roskiin? Koska siis ensinnäkin, kuka puristaa hammastahna tuubia niinku tästä? Sergio. Ja mä oon se 100 000 kertaa sanonut, että purista täältä alhaalta, mut ei. Siis ihmiselle pitäisi antaa 100 € sakot joka kerta, kun se puristaa tässä keskeltä. Ei kukaan tee silleen. Mä ootan, että se laittaa ton, koska se on viimeinen, joka sitä on käyttänyt ja se käyttää enemmän hammastahnaa kuin minä. Kylmä sota. Ja mä vähän veikkaan, että Sergio venaa ihan samaa, että mä laittaisin sen hammastahna tuubin roskiin, mut ei. Siis kuule, näin ne parisuhteen kriisit syntyy, että ei keskustella asioista, että kenen tehtävä on laittaa hammastahna tuubin roskiin. Mun mielestä en kukaan sitä on viimeimmäksi käyttänyt ja kumpi käyttää enemmän hammastahnaa, eli Sergio. Ja mähän oon tietysti aina oikeassa. En voi joustaa. Hirveä akka. Joo, muuten mä pidän kyllä siis tosi paljon huolen siitä, että homma tehdään 50-50. Siis se olisi ihan epäreilu, että mä teen esimerkiksi 70% kotitöistä ja toinen tekee vaan sen 30%. Tai mä teen 90% ja toinen tekee 10%. Että
Mulla on tosi moni kaveri valittanut sitä, että yhyy, kun puoliso ei tee kotitöitä ja yhyy, jouduin taas tekemään sen puolesta ja se on vaan se, että no miksi te annatte sen tapahtuu? Oikeesti, tehkää niinku säännöt selväksi. Et tehkää vaikka säännöt paperille. Ei siinä ole mun mielestä mitään väärää, jos homman saa silleen toimimaan. Et kuulostaa se tosi dorkalle, että tehdään jotkut hitto säännöt johonkin jääkaapin oveen. Mut oikeesti myö tehtiin silleen. Mä esimerkiksi merkkasin kalenteriin joka kerta rastin, kun mä oon tiskannut. Ja sit niitä rasteja alkoi olemaan siellä vähän joka päivä, niin sit he Serhi huomasi, että oho. Pitäis varmaan hänenkin tehdä jotain. Nyt ollaan silleen 50-50 tehty oikeesti. Ja pyykinpesu. Siis Sergio pilasi mun lempparipaidat tossa toissa kesänä. Ja never forgets, kun mun lempparivalkoiset paidat värjääntyi vaaleanpunaisiksi, kun se heitti ne punaisten shortsien kanssa. Ja niistä shortseista oli ollut puhetta edellisellä viikolla, että mä en voi käyttää niitä, kun mennään uima-altaalle, koska ne värjää mun bikinit vaaleanpunaiseksi. Ja silti sen laittoi ne samaa koneelliseen ja ne oli kaikki pilalla. Joten siitä päivästä lähtien me sovittiin, että molemmat pesee omat vaatteensa. Ja se on toiminut ihan hyvin. Sitten meillä on tuolla semmonen oma pyykkikassi, siis yhteinen pyykkikassi, missä on sit kaikkea pyyhkeitä ja lakanaa ja ton tollasta, että sit niitä pessää kumpi kerkee ja muistaa ja silleen. Mut joo, mä en tiedä onko tää hirveä yleistä, että parisuhteessa pessää omat pyykit, mut myö toimitaan niin ja tää toimii oikein hyvin. Ja kiva meillä ei sit kaapissa ollutkaan mitään muuta kuin se yksi jauhelihapaketti. Joten pakko lähteä vähän kauppaan ostaa jotain muutakin tarviketta tohon ruokaan. Mä en oikeastaan tiedä, mitä ruokaa mä teen, mutta no, koitetaan keksiä kaupassa. Järkevää mennä taas vähän nälkäisen kauppaa, tulee varmaan tosi tärkeitä ostoksia, mutta ihan sama. Ehkä mä teen ihan perus vaikka pasta bolognese tai jotain, en tiedä. Siis ai että, kun mä kuvaan videota, esim. Maideita, mitä tää nyt näyttäisi olevan, niin tähän alkaa jo muodostua klassikolle. Arvatkaa mitä tää paska kasa. Siis oikeesti, mun tekis mieli työntää tää tosta jyrkänteeltä alas. Siis vittu oikeesti. Mä en tiedä minkä hiton takia tää lenkkuu jotenkin, niin vittu mulla on rengas tyhjä. Siis mun tekis mieli itkee. Mulla on mennyt aivan saatanasti rahaa tähän paskaa. Ja sillä rahalla, mikä tähän on mennyt, niin mä olisin vittu jo ostanut vaikka uuden. Vittu uuden, mut kun ei, kun mun on ollut pakko korjata tätä. Koska mulla ei ole mitään muuta kulkuvälinettä ja jollain mulla on vittu päästävä sit johonkin, vittu kauppaa ja muuta. Saatana. Anteeksi, että taas kiroilen ja nyt ei tarvitse työntää skootteria, koska tää sentään kulkee eteenpäin. Mut se vittu rengas on tyhjä. Ihan oikeesti. Kun mä menen taas tonne motoboksille silleen. Hello, it's me again. I was there in last week or 2 weeks ago and we see again. Joten vittu, onkohan tässä joku reikä oikeesti? En mä tiedä. Toivottavasti se on vaan ollut joku sellainen, että niillä on vaikka joku paikkausaine, minkä ne voi laittaa ja sit tää toimii vielä. No, tuli kauppareissu kävellen sitten. Siis siinä ei ollutkaan oikeastaan mitään vikaa siinä renkaassa. Siinä oli vaan joku pikku moka käynyt niin, että se oli fuskannut. Ja ne korjasi sen mulle ilmaiseksi, mikä oli tosi jees, koska se oli se uusi rengas, minkä ne vasta vaihtoi, kun meni vaikka mitä paskaksi sieltä silloin. Mutta oikeasti, siis mikä tuuri mulla on ton skootterin kanssa? Huono tuuri. Tästä. Köyhän ihmisen ongelmia, kun ei ole varaa ostaa kunnollista, niin siitä joutuu korjailemaan ja loppujen lopuksi vaan menettää enemmän rahaa, mikä on ärsyttävää. Ja joo, tuli siihen tulokseen, että taidan, oho, mikäs täällä menee rikki. Taidan tehdä makaronilaatikkoa tänään. Se on aika jees. Ja sit mä ostin myös mokkapaloihin tarpeet. Ja strösseleitä tai tämmösiä. Ai niin, unohin kertoa tuossa aikaisemmin. Meidän parisuhde oli kriisissä liittyen vähän noihin kotitöihin ja niistä aiheutuneeseen ongelmaan. Yksi aamu, viime vai toissa viikolla, mä pakotin Sergio imuroimaan aamulla. Ja koska sen vuoro välillä, mä olin imuroinut aikaisemmin, joten sen vuoro. No sit tosta pistorasiasta ei jostain syystä tullut sähköä ollenkaan, niin Sergio laittoi sen imurin sitten tähän pistorasiaan kiinni.
Sitten se lähti siivoamaan tätä keittiötä tässä näin ja riuhtasi sitä johtoa tälleen näin. No se johto oli kiinni kahvin keittimessä ja kahvin keitin tipahti maahan ja kahvipannu säpäleiksi. Kyllä ärsytti, kun ei sit saanutkaan enää aamukahvia, vaan piti juoda seuraava viikko aamuteetä. No eihän se ole yhtään sama asia, kun aamukahvi pitää saada. No, sit loppujen lopuksi, kun päästiin Carrefouriin, että no mennään ostaa uusi kahvipannu sieltä. Sieltä varmaan saa semmoisia vaihtopannuja, että ei se varmaan paljon maksa. No 12 euroa. No me mitattiin siellä ja kokeiltiin tuollaiseen samanlaiseen keittimeen, mikä meillä siis ennen oli, mikä nyt on itse asiassa menossa roskiin. Niin kokeiltiin siellä sitä pannua, niin siinä on se väli niin iso, että se ei millään osu tippalukkoon, vaikka sitä pannun kokoa pystyy säätää. Ei siitä olisi ollut mitään hyötyä. Joten päätettiin, että no me ostetaan sitten uusi keitin ja tadaa! Ois pitänyt ostaa alun perinkin tämmönen. Me mittailtiin siellä, niin tähän kyllä saa sit uuden pannun, mut täällä tulee niin paljon parempaa kahvia, siis ihan älyttömän hyvää, koska toi vanha keitin ei lämmittänyt sitä vettä ennen kuin se laskee sen purujen päälle, elikkä jos et laskenut hanasta valmiiksi lämmintä vettä sinne, tai niinku laittanut lämmintä vettä sinne, niin se laskee kylmän veen niitä purujen päälle, ja voitte vaan maistaa miltä maistuu kylmässä veessä liotettut kahvinpurut. Se maistuu pahville, aivan kauheelle. Niin täällä tulee siis niin paljon paremman makusta kahvia, että olisi pitänyt vaan alun perin ostaa tämmönen. Noni, taas nähtiin. Pikkasen kalliimmalla saa pikkasen parempaa ja laadukkaampaa. Ja toi vanha keitin maksoi 19 jotakin ja tää uusi keitin oli jotain 25 euroa. Että joo. Mä voisin käydä makaronilaatikon teko hommia. Että joo, aika menee ihan sikanopeasti, tiesittekö? Nyt kun mulla on ollut vähän duunia ja kaikkea tekemistä, niin mä oon ihan oikein hämmentynyt, että miten tää aika kulukaan näin nopea. 10 päivää, kun mun edellinen video on tullut, ja sit on nyt tyyliin melkein 3 viikkoa, kun mä oon tehnyt mun päätäntähöpöttelyvideon, että onko jäänyt taas vähän asiat roikkuu? No on näköjään, mutta ei se mitään. Ja ai hitto, siis mun pitäis lukea nyt niitä espanjan sanoja ja opiskellakin vähän se, jos mun pitäis käydä vielä salillakin ja kaikkee. No, hyvin on aikaa tänään vielä. No onneksi eikä käynyt ton skootterin kanssa sen pahemmin onneksi, että sain tota... Sen hoidettu, ei ollut mitään hirveän vakavaa, joten pelkkää voittoa. Ees, vaikka onkin nyt aika köyhä, siinä on ollut kaikkea. Mutta ei mulla muuta.